on taas varmaan joku pajan viikon pohtinut ja suunnitellut ja ollut tosi silleen sekasin, että mitä niinku haluais tehdä. Mitä haluais oikeastaan kuvaa. Haluais kuvaa kaikkea. Haluais kuvaa niinku tavallaan semmoista omaa henkilöbrändiä. IG, TikTok, YouTube. Samaan aikaan haluais kuvaa ihan silleen niinku tolle Jambo-motivelle. Semmoista enemmän niinku kaupallista. Haluais tehdä kaikkea. Sitten vielä niinku se pelkästään niinku henkilöbrändikin. Siinä on niin monta vaihtoehtoja, mitä voit tehdä, mitä haluais tehdä. Onko se niinku, haluatko olla joku fitness-tyyppi, haluatko olla joku autotyyppi? Haluatko olla joku viihdetyyppi? Vai enemmän niinku asiallisempi? Jotain tieteellisempi? Mitä haluaa tehdä? Se on tosi vaikea. Ainakin itsellä. Ollut pitkään, ihan yleisestikin. Pohtii niin paljon kaikkea. Ehkä turhan paljon pidemmälle kuin tarvis. Turhan paljon syvemmin kuin tarvis. Just sitä kaikkea, että mitä haluaa tehdä ja mihin haluaa käyttää aikansa. Ja varsinkin kun on niinku tää vuosi on ollut semmonen, että sitä aikaa on tosi vähän niille asioille, mitä niinku haluais viedä eteenpäin, haluais tehdä. No, töissä on varmaan se 5-6 päivää viikossa keskimäärin. Sinne menee suoraan 40-50 tuntia viikosta. Pitäis nukkua 8 tuntia. Eli olla sängyssä tyyliin 9 tuntia per yö. No siihen nyt ei onnistunut mitenkään tänä kesänä. Se meni ihan piippuun. Sitten on sali. Pitäis käydä se 4-5 kertaa viikossa. Nyt mä oon itse asiassa tehnyt tällä viikolla paljon niinku paperille kaikkea omia niinku ajatuksia ja tavoitteita ja ideoita ja suunnitelmia ja myös semmosen Ikigai-kaavan. Vähän yrittänyt saada niinku selkeyttä siihen, mitä haluaa tehdä. Ja mä oon kans tehnyt kalenterin itelle vihdoinkin. Ja sitä kautta vähän selkeyttänyt omaa aikataulua, koska tosi paljon niinku tuntuu, että kuluu aikaa siihen, että pohtii, että mihin keskittyy milloinkin, kun ei oo semmoista selkeää aikataulua. Ja nyt mä oon tehnyt sen, mä oon laittanut niinku, no just merkkasin perustyövuorot totta kai sinne, merkkasin salipäivät ja mitä tekee salilla. Sitten kaiken niinku semmosen tärkeän oleellisen, mitä niinku tärkeä kuuluu. Jos on jotain suunniteltua menoa, missä pitää olla, niin semmonet. Ja musta tuntuu, että sekin helpottaa jo. Esimerkiksi just toi salipäivätkin. Se, että päättää etukäteen, että milloin menee. Ei tarvitse pohtia, pitää vaan viedä itsensä sinne. Se on taas yksi askel helpompaa itselle. Se on ennalta määriteltyä. Ja tässä sitä ollaan itse asiassa nyt torstai-ilta. Tuntuu, että on ollut joku 20 päivää putkeen töissä yhdellä vapaapäivällä. Eilenkin tein töiden jälkeen salitreenin. Tein vetopäivän ja sit siihen loppuun juoksin 2 kilsaa vähän päälle. Silleen 14 kilsaa tunnissa vauhdilla. Ei ehkä, no siis jos lenkkeilet yhtään enempää, niin ei varmaan mikään saavutus kellekään, mutta itelle, koska on tosi vähälle jäänyt niinku kaikki tommonen, no kaikki just vaikka juokseminen, en mä niinku, ei oo yhtään kuulunut tapoihin nyt oikein, et nimenomaan jos salia semmoista voimatreeniä
vähemmällä toistoa, enemmän painoa meningillä tehty nyt pitkään. Et viimeksi juossut silleen aktiivisesti niinku intis. Ja siinä nyt alkaa olemaan se vuosi kohta. Et täytyy ottaa taas vähän itseä niskasta kiinni ja tuoda se tähän mukaan. Täällä on muuten kiva, kun täällä on vitsi ihan tulpia. Tää on kuvannut 7 minuuttia. Tää kamera. Siinä on taas terve. Tää on kuvannut 7 minuuttia tää kamera ja mä vähän toivon sen, että mulla kävisi tuuri ja tää olisi niinku onnistunut tää klippi. Koska mulla ei oo mitään hajua. Mä tiedän sen, että mun toi niinku mikki on säädetty aika hiljaiselle. Eli mä en tiedä kuuluuko sitä yhtään mitään. Toivotaan. Toiseksi mä en tiedä nähdä sitä yhtään mitään. Mulla on tämmönen, mitähän tää painaa, 3 kiloa vitsi kamera setuppi kädessä. Ja ne. Toivotaan, että toimii. Meinaan just vähän aikaa sitten pääsin ensimmäistä kertaa kunnolla siihen fiilikseen, miltä tuntuu, kun tekee jotain hommia paljon ja sit se kaikki on turhaa. Mulla kävi silleen, että mä editoin yhtä semmoista pidempää klippiä. Joku varmaan 3-4 tuntia taas lauantai-iltana. Olin silleen, mitä vitsi toi teki. Joo. Olin silleen about valmis sen klipin kaa. About tyytyväinen. Olin exporttaamassa sitä DaVinci Resolvesta ja sit huomasin, että joo, että mä oon tehnyt tän koko projektin niin väärässä frame rateissa. Ja tietäjät tietää, niin jos se on nyt ihan väärässä ollut, niin se oli kokonaan ihan turhaa se työ. Mä en voinut käyttää sitä, se näytti ihan vehkeältä, koska jos mä exporttaan 24 fps, 25 fps klippejä, niin se ei toimi. Opetti jotain. Moista oppii. Virheestä oppii parhaiten. Tässä nyt tuli tämmönen niinku 10 minuutin random avautumistuokio näköjään. Tää kaikki nyt lähti siitä, että mä olin siis pidemmän aikaa, no koko elämän varmaan enemmän ja vähemmän miettinyt sitä, että mitä haluais tehdä, millaista kontsaa, millaista sisältöä. Kun on niin paljon vaihtoehtoja. Ja nyt tossa äsken katoin aika kontroversaali mielipidetakavan ihmisen videoita, Imon Gatsin videoita, jotain ihan vanhoja, siis ihan niinku menin sen YouTubeen, menin niinku vanhimmat ensin. Eli jotain 8 vuotta vanhoja videoita. Ja niinku tosi monella muulla, ketä mä seuraan YouTubessa tai missään muuallakaan, niin kaikki on aloittanut siitä, että kuvaa jotain ihan perus random sälää. Jotain My Day -blogi-tyyppistä elämäntapahtumaa ja samoin tiedän sen ja oon tosi hyvin nyt oppinut sen, että ihan oikeesti ihan sama mikä asia kyseessä, niin tekemällä oppii parhaiten mun mielestä. Toistojen kautta tulee parhaiten kehitystä. Se on just niin yksinkertaista. Miltä se kuulostaa. Charlille menossa. Täytyy nyt vielä tähän erikseen kiittää PT Vatasta taas kerran. Oli vähän samanlainen keissi kuin äijällä. Että tänään pääsin 2 töistä. Menin himaa, söin ja nukahdin. Nukuin 2 tuntia päikkärit ja heräsin. Mietin vähän silleen, että no, huomenna on mun ainoa vapaapäivä. Mä voin kyllä huomenkin mennä tekemään jalkapäivän. Tänään mä oon niin väsynyt. Ei millään jaksaisi, ei kiinnostaisi. Ehkä se olisi ihan ok, jos mä niinku menen huomenna vasta.
Vaikka mä oon niinku kalenteriin merkannut, että näin. Vähän siinä pohdiskelin, mietiskelin, suunnittelin. Kello oli ehkä 6. Ja sitten Vatanen pistää. Voin suoraan näyttää, että maistorin teille. Niin. Täytyy myöntää. Mä tossa päiväunien jälkeen niin hetken aikaa yritin neuvotella itseni kanssa, että miksi tänään olisi ihan ok skipata treenit. Se ei oo ok. Tai kyllä se on ok, jos haluat olla loser. Jos sä haluat, että susta ei tule yhtään mitään, niin se on ok jättää tekemättä asioita. Jää leppäämään. Anna joku muun elää sun unelma. Ja tää oli joku merkki. Siis tossa vaiheessa mä olin niinku, että joo, että ei ihan sama. Ei tarvinnut yhtään miettiä enää taas. Hyvä niin. Koska monesti ne päivät on kans yksi parhaimpia. Silloin kun ei yhtään jaksaisi, ei yhtään kiinnostaisi. Samoin oli itse asiassa kyllä eilinen. Jos yhtään kiinnostanut, siis ei tipan tippaa mennä salille. Mut mietin, oli hyvä treeni, tosi hyvä treeni ja mulla alkaa vihdoin ranne kunnossa, niin pystyy niinku tekemään oikealla painolla kanssa. Ja siihen lopuksi vielä juoksin just sen extra 2 kilsaa, koska oli vaan tämmönen fiilis, fuck it, mennään. Mut nyt mennään tohon salille. Jalkapäivät on aika nopea. Varmaan tuntia vähän. Nyt voi kyllä sanoa, että on pukki. Huomasin heti alkuun, niin että tuolta eilisen juoksun jäljiltä oli kyllä jäänyt jalat aika kipeäksi. Tai hapoilla. Mutta ei anneta sen häiritä. Tekee pois vaan parkkipaikan hienoin M102D. Tämäkin sinne ja lähdetään matkaan. Ajattelin kyllä, että niinku kuvaisin. Ottaiskohan tää pitää? Tai toi. Ajattelin kyllä, että kuvaisin tuolla sisällä salilla. Se oli ihan täys kyllä. Se oli aika täys. Ei nyt kyllä oikein kehä, mutta ei jalkoin kovaa treeniä. Has to be done, niin kuin sanois Andrei Koivumäki. Has to be done. Niin se vaan.